Ylpeänä kerromme uusimmasta sähköautojen latausprojektistamme, jonka mahdollisti yhteistyö Herosähkö Oyn kanssa. Yhteistyömme avulla olemme onnistuneesti ottaneet käyttöön ja alkaneet operoida yhtä Suomen ensimmäisistä Garo Entity Pro-latureista. Koticharge voikin ylpeänä todeta olevansa ainoa operaattori Suomessa, joka tällä hetkellä tukee Garo Entity Pro-laturia. Kotichargen kautta saa enemmän kuin pelkän latausaseman. Samaan pakettiin sisältyy spot-hintainen laskutus, älykäs lataus ja vaivaton operaattoripalvelu. Tarjoamme täsmällisen tunneittain päivittyvän energiahinnan laskennan Nordpol-työkalun avulla. Helppokäyttöinen sovelluksemme mahdollistaa käyttäjän palvelun hallinnan. Käyttäjä voi seurata reaaliaikaisia spot-hintoja, hallita latausaikatauluaan ja nauttia läpinäkyvistä ja tarkoista laskuista. Helppoa! Sähköautoilija, ole yhteydessä meihin matalalla kynnyksellä. Matkasi kustannustehokkaaseen lataamiseen alkaa tästä.